Moikka ja tervetuloa pitkästä aikaa mun videon pariin. Tiitos on meille kasvanut ja täytti vuoden. Tuolla se taapelta jo menemään vauhdilla. Isommat pojat juoksee treeneissä ja perheelläkin yritetään löytää vähän yhteistä aikaa näin ruuhkavuosien keskellä. Työt vaihtuu tämän Tube-projektin jälkeen takaisin seurakuntapastorin puuhin ja mulle on tärkeää hoitaa työt itse aina hyvin. Siksi nämä videot on jäänyt vähän vähemmälle ja siksi on sitäkin mahtavampaa päästä pitkästä aikaa sun kanssa viettämään aikaa tänne. Välimmäisinä kuulumisista on nyt uudet työtuulet. Nimittäin mua pyydettiin hakemaan Rekolan seurakuntaan kirkkoherraksi ja mä laitoin paperit sisään. Nyt selvisi, että vaalisia tuli. 7 hakijaa sinne oli ja koska tää on kansanvaali eli Rekolan seurakuntalaiset pääsee äänestämään, että kuka sitä kirkkoherraksi tulee, niin kapituli asetti 3 näistä hakijoista vaalisijoille. Suuret kiitokset menee tietysti kapitulille mun kokemukseen työhistoriaa ja pätevyyteen luottamisesta. Ehkä muutama ajatus vaalihommista. Rekolasta on meille tullut oikeastaan sellainen toinen kotiseurakunta, kun me ollaan käyty paljon siellä messussa. Johtajuusteemat on myöskin kiinnostunut mua pitkään. Mä luin yliopistolla siitä sivuaineena johtajuutta ja sitten toisaalta mä tein oman gradunkin kirkkoherrojen hengellisestä johtamisesta. Mä linkaan mun gradun tuohon videon kuvauskenttään, jos haluat sen käydä lukemassa. Musta ne on ihan todella kiinnostavia teemoja. Mutta ei se mikään itsestäänselvyys ollut kuitenkaan, että mä haluan kirkkoherraksi. Nuorempana mä ajattelin, että totta kai mä haluan sellaiseksi. Johtajuuden haasteet ja kirkon palveleminen kiinnostaa. Kirkkoherran duunissa ne yhdistyi ja tadam! Suunta oli selvä. Mä luin paljon varsinkin jenkkiläistä seurakunnan johtamista käsittelevää kirjallisuutta. Rick Warrenin Päämäärätietoinen seurakunta ja Linus Morrisin Seurakunnan läpimurto sai varsinkin nuoressa Jussissa aikaan paljon paloa ja aika tunnepohjaisiakin teesejä. Teesejä siitä, että mihin tätä kirkkolaivaa, joka näyttää on aivan hukassa, niin pitäisi oikeastaan viedä. Mulla oli vahva usko Jumalaan, vakuuttavat vastaukset valmiina ja mulla oli varma tie edessä. Mutta ei se kirjallisuus käsitellyt toimistotyötä tai sijaisten etsimistä. Ei siellä pohdittu, että miten ihmisten työstä, siis niiden elämän edellytyksistä, leikataan vaikeassa taloudellisessa tilanteessa. Tai sitä, miten toimitaan vaikeissa lainopillisissa kiemuroissa siinä vaiheessa, kun haasteet tulee sitä kautta vastaan. Nuoren Jussin vahvoille teeseille nämä olikin aika vahvoja antiteesejä. Tieto lisää tuskaa. Siitä nuoruuden kirkas otsasuudesta rapiski aika paljon pois siinä vaiheessa, kun mä opin ymmärtämään kirkkoherran ja johtajan työtä paremmin. Messuyhteisöä mä sain Olarissa liidata, se oli innostavaa, hengellistä yhteisön kehitystyötä ja aika vähän paperiduunia. Kun mä oon sellainen, että mä haluan tehdä mun työt hyvin ja toisaalta tää paperihallintohomma ei kauheasti silloin kiinnostanut, niin sitten tuntuu, että mua kutsuu ehkä sit joku muu homma kuin kirkkoherruus. Pari uskon kriisiäkin matkalle mahtuu. Johtajuuden todellisuus tuli sit lopulta aika yllättävältä kulmalta vastaan. Osin vähän sattumalta mä päädyin suuren tapahtuma- ja mediayrityksen johtoon johtamaan Suomen Tubeconia. Se oli ihan mieletön koulu, jossa mä opin hallinnosta, suuren luokan taloudesta, viestinnästä, työyhteisön johtamisesta ja ties mistä ihan todella paljon. Sekin tuli opittua, että oma paineensietokyky on yllättävän suuri. Nimittäin tapahtuma-ala, se on aivan järjetön. En suosittele sitä mieletöntä stressimyllää kyllä kellekään. Elämä on paljon tulipalojen sammuttelua ja siinä valtavassa epätietoisuudessa elämistä, että onko varaa maksaa yhteistyökumppaneille ja alaisille, jos käy niin, että liput ei myykään. Unettomia öitä on sen myötä aika monta takana. Mutta myös mahtavia onnistumisia ja ihan upeita oppimiskokemuksia. Johtajuuden puolelta mä opin ennen kaikkea, että johtaja luo edellytyksiä. Koska mulla on itsellä taipumusta opetella vähän kaikkea, niin mä myös päädyn tekemään helposti vähän kaikkea. Mutta iso organisaatiota johtajassa mä opin, että johtaja vaikka voikin olla aika monessa mukana, sen tärkein tehtävä on luoda edellytyksiä alaisilleen, jotta heillä on mahdollisimman hyvät mahdollisuudet tehdä sitä omaa duuniaan. Samalla mä tulin ymmärtämään, että kaikki se hallinto ja paperiduuni on yksi niistä tärkeistä edellytyksistä, joita johtaja luo. Manageriaaliset hommat rupesikin näyttäytymään vähän eri valossa. Niillä oli suurta merkitystä sen suuren päämäärän aikaansaamiseksi. Nuoruuden ajoista mulle jäi kytemään sydämeen sellainen palo tehdä tätä juttua, mitä me seurakunnaksi kutsutaan, niin uudella tavalla ja paremmin. Kirkolla on mun mielestä maailman tärkein tehtävä ja musta se ansaitsee joka hetki tulla uudelleen mietityksi, että
miten sitä parhaiten tehdään. Ikä ja kokemus taas toi sitten ehkä enemmän ymmärrystä johtaja- ja kirkkoherran tehtävistä. Osa siitä nuoruuden kirkasotsaisuudesta rapiski ihan syystä pois. Ehkä nyt musta tuntuu, että mä oon kasvanut sellaiseen aikuisuuteen johtajana, missä nämä asiat jollain tavalla yhdistyy, jonkin sorttinen synteesi. Ja nyt kun mä oon ehdolla kirkkoherraksi, niin mä koen, että mä oon siihen valmis. Ei niin, etteikö olisi vielä paljon opittavaa ja paljon matkaa kuljettavana. Se homma ei varmasti ikinä lopu. Mutta mun asennoituminen ja ymmärrys on jotenkin tasapainoisempaa. Ehkä oma hengellisyyskin on jotenkin vakaampaa. Silmissä yhä eteenpäin katsova vinha pallo, mutta toisaalta jalkojen alla on vähän enemmän kokemuksen maaperää. Joo, menikö tämä nyt jotenkin vähän paatokselliseksi? Tiitos, mitä mieltä sä oot näistä? Mitä mieltä sä oot kirkkoherran vaaleista? Rekolas on tosiaan kansanvaali, joka tarkoittaa sitä, että kaikki yli 18-vuotiaat Rekolan seurakunnan jäsenet pääsee kirkkoherrasta äänestämään. Kannattaa siis tilata tämä kanava, jos et ole vielä tilannut, ja liity ihmeessä mun sähköpostin listalle, jonka löydät tuolta mun kotisivuilta. Mä tuun tekemään tässä kevään aikana vähän enemmän videoita, jossa mä kerron näistä vaaliprosessista ja mun kuulumisista myöskin. Tuu prosessiin mukaan jännittämään, että mitähän tässä käy. Kiva, kun katsoit tämän videon tänne asti. Jätä kommenttikenttään sun ajatuksia, että mitä mieltä sä oot kirkkoherruudesta ja tästä kirkkoherran vaalista. Millainen johtaja seurakunnalle pitäisi oikeastaan valita? Nähdään ensi videolla. Moikka! Niinkö? Niin just.